Ääntä vaan kaikille. Tiedän, ollaan taas pitkästä aikaa kalalla. Järvelle päästy kovien tuulien jälkeen. Tuommoisella se on aamu aloitettava. Jonkunlainen ahve parvi tuossa alla. Tämä ahvenen jos saisi ja jokunen hauki olisi päivän tavoite. Mutta kovaa tuultahan tuo luppali tuossa. Tää nyt pysytellä tässä vähän tuulesuojassa. Parhaalle paikalle ei ole mitään asiaa siellä. Nelosen pitoisen tuuli. Mutta tästä se aamu lähtee käyntiin. Onko tämä ahven? No ei oo. Eipä ollut aapurna. Täällä on vaan liian pieni. Pikkusen isompia kuin olisi. Keskokoinen tää. Tää on jo vähän parempi. Siitä kun vielä siima oikeas, niin hyvää tulisi. Tuossa on vielä toinenkin kala sitten. Parveen alla on noita isompia. Meneekin jo tarttu. Tuo on ihan hyvä ahve. Niin sanotusti pelipaikalla, mutta tuuli viepi metsästä hyvin äkkiä pois. Voi iskeä juurikin nyt. Ei kestänyt kiinni. Nyt pienentyi ahve aika radikaalisti. Jääkylmiä kaloja.
Tää on ottanut ihan syyväksi. Kaksi vois vielä sillä tähteellä. Keritäänkö? Ei toi juttu keritä. Siitä löytyy yksi hauki tosta venneen alta, niin siitä saatais ruokakala. Ruokakalaa vertsuttamalla. Joo. Se oli semmonen kalaressu se. Muuten hyvä reissu, mutta tuuli kiusaa kyllä. On nyt monta reissua pilannuttu. Puuskanen etelätuuli. Ne oikein jikihommat onnistu, ei sitten niin mitenkään. Vaivanen suolis on tuossa siinä. 6 tuntia järvelle. Eiku 7 tuntia me oli järvelle. 4 ahventa ja 1 vertsuhauki. No. Onhan sekin jotakin. Pakkana ei täyty kyllä kovin nopeaan. Yötä päivää jaksaa puhaltaa. Eikä se nyt tyynykkää ennen kuin se kentää tuulen pohjois. Etelä tuli tyyny koska. Yölläkään. Tuulaallekaan pääsi. Aina, mikä onnistus, niin on vetouistelu, mutta en ole nyt sitäkään harrastellut. Kyllähän tuo ollut paljon viikon päästä jo pitäisi kelit viiletä. Luulisi olevan jo tyyniä päiviä sitten. Viimeistään ainakin kun pakkaset. No, katellaan mitä seuraava reissu tuo tullessaan, vaan tuoko mitään. Toivottavasti nyt jonkun kalaa esiin.